Onnittelut Tatianalta ja Alikilta. Rakas Mari, sydämelliset onnittelut yliopiston valmistumisestasi. Tämä hetki on uuden, jännittävän elämänvaiheen alku, jossa sinä, nyt ammattipsykologina, muutat ihmisten elämiä, annat heille lämpöä, tukea, toivoa ja itsevarmuutta. Haluamme yhdessä Alikin kanssa ilmaista syvän kiitollisuutemme ystävällisyydestäsi, huomaavaisuudestasi, herkkyydestäsi ja ammattitaidostasi. Mari, olet ollut tärkeä osa minun toipumismatkaani, auttaen löytämään voimaa vaikeina hetkinä ja tuoden mukanaan varmuuden ja rauhan tunteen. Kärsivällisyytesi, vilpitön kiinnostuksesi ja halusi auttaa tekevät sinusta todellisen ammattilaisen kaikille, jotka etsivät tukea. Toivomme, että matkasi on kevyt, menestyksekäs ja täynnä upeita tapahtumia. Uskomme, että urasi tulee olemaan täynnä saavutuksia, asiakkaiden kiitollisuutta ja iloa siitä, että teet maailmasta paremman paikan. Onnea sinulle, rakas Mari, terveyttä, inspiraatiota ja kaikkien suurimpien unelmiesi toteutumista. Rakkaudella, arvostuksella ja kiitollisuudella Tania ja Alik.